Morjesta kaikille sinne rundin toiselle puolelle ja tervetuloa seuraavaan Ilonurkkaan. Pari päivää panttasin, kun mä katson tämän Miami-elokuvan ja nyt mä kävin katsomassa sen tuossa hetki sitten. Ja kotimaisissa leffoissa mun pohjalla on tämmöinen tuntemus, että joskus onnistutaan, joskus ei. Ja tänä vuonna nyt on ollut sinänsä aika puhdas vuosi, että tämä Tom Finland avasi mun mielestä aika vahvasti. Oliko tässä joku muu vielä kotimainen? Täytyy myöntää alkuvuodesta, että ei ole kovin hyvä muistikuvaa, mitä leffoja on tullut. Mutta loppupeleissä on päädytty tosissaan Miamiin asti. Ja Miami on aika hyvä. Mä tykkäsin tästä näin. Etenkin uudet tulokkaat mulle, ketä tässä näkyi, oli mulle aika hyviä uusia nimiä. Ja se, mikä tässä elokuvassa oli mulle niin kuin hyvä kokemus leffana, oli se, että niin kuin mä niin kuin kotimaisesta leffosta voi antaa sen enempää arvostusta, on se, että, niin kuin, että täälläkin tehdään elokuvia täällä meidän Suomessa. Ja ne myyvimmät elokuvat sitten, kun puhutaan, on just nämä jenkkiläiset leffat. Ja mulla on semmoinen tunne, että Napis kolmonen kerää tämän vuoden korkeammatkin lipputulot, koska enää L-luokista ei ole enää tulossa varmaan pitkän aikaa vielä seuraava osa, mutta tuon mukaan kuitenkin tulisi mun puolesta. Mä tiedän monet osa, että ei saa enää tulla, mutta hei, annetaan myöskin niillekin mahdollisuus, koska nimittäin nekin vetää porukkaa saleihin. Mutta sitten tulee just tämmöisen elokuvan kuten Miami, mikä oikeastaan on vähän semmoinen elokuva, että hei, käykää katsomassa minuakin, mä oon varmaan hyvä leffa. Ja tää on oikeasti hyvä leffa. Ja näin introductionissa niin on pakko sanoa, että mä en ole ikinä antanut millekään tämmöiselle hiljaiselle kotimaiselle elokuvalle näin korkeata arvosanaa, mikä on annan lopussa. Tarina kertoo kahdesta sisaruksesta, joista toinen, no tämä on vähän monimutkainen kertoa sinänsä, mutta kaksi sisarusta kohtaa toisessa monien vuosien jälkeen, ja toinen näistä on erottinen tanssijatar, tai tämmöisen tanssiryhmän jäsen, NS-vetäjä, ja sitten tämä toinen on tämä sisko, toinen sisko näistä, joka sitten on omassa elämässään, ja hän on löytynyt sitten oman toisen siskonsa sitten monien vuosien jälkeen, ja heille niin sanotusti syntyy pieni semmoinen läheisyyden tunnekin, mutta sitten tilanne vähän monimutkaistuu tarinan aikana. Tulee semmoinen käänne, mikä oli vähän semmoinen, että joo, on vähän arveltavissa oli. Mutta loppupeleissä leffan vahvin osa-alue mun mielestä oli just tämä kahden sisaruksen suhde, koska nimittäin mä en pysty mitenkään kuvailemaan, miten mulle tämä niinku tuntui helpolta niinku katsoa tätä leffaa, että ei ollut semmoista niinku vaivaannuttavaa tilannetta, missä oikeasti mulla tuli joku cringe-hetki. Koska yleensä kotimaassa leffassa on pakko sanoa, että joskus jotkut oikeasti yrittää liikaa. Mutta kun puhutaan näin naisnäyttelijästä, kuten Krista Kosonen, niin mä itse tutustuin Kososen näyttelytaitoihin vasta Putouksen aikana. Ja joo, tiedän, minkä takia sen kautta, en tiedä itsekään. Mutta sitten kun tuli 010, tuli Prinsessa, mikä oli mun kiireisin leffa vuosina vuonna, niin mä olen sen jälkeen vähän jäänyt taakse Kososen rooleista. Olen nähnyt Puhdistuksen, en tykännyt yhtään siitä, olen pahoillani, mutta se ei ollut mulle mitenkään mielinen, koska olen naisvihaa vastaan. Ja sitten oli no nämä rölli-elokuvat tuli kanssa katsottua, mutta en mä oikein niissä häntä, niin, mutta sitten jostain kumman syystä mä halusin nähdä Kätilönkin, mutta mä en Kätilöä vielä ole kahtunut, mä haluan katsoa jossakin paessa, koska mua kiinnostaa se elokuva aika lailla tällä hetkellä. Ei sen takia, että PP Petilöstä päästä ensimmäisen Jussin, mutta siis ihan sen takia, miten hyvää Kosonen siinä on. Ja Kososta on oikeasti helppo sanoa yhdeksi parhaimmista suomalaisista naisnäyttelijöistä näinä päivinä. Kosonen pystyy yhteen rooliin tuomaan sen sisäisen niin kuin
valovoiman plus myös semmoisen, niin että hän pystyy olemaan traaginenkin hyvässä, niin kuin hyvässä mielessä, toisin sanottuna. Ei, sanotaanko näin, että Kososen hahmo tässä elokuvassa on alkuun semmoinen aika aikuismainen, mutta siinä on mukana vielä semmoista NS-teinimäisyyttä osittain. Ja se, että kun hän kohtaa siskonsa monen vuoden jälkeen, hän ei pysty reagoimaan asiaan kunnolla. Ja sitten kun ne juttelee sen jälkeen enemmän, tämä toinen sisko on hyvin sulkeutunut tästä asiasta vielä kuitenkin, koska ei saa sanoa, että pystyykö hän olemaan vielä tämän oman siskonsa kanssa vielä yhdessä. Niin kuin siis niin sanotusti, niin kuin, että niin kuin, pystyykö ne kommunikoimaan enää toisessa kanssa. Ne kuitenkin pystyy sen tekemään matkan aikana, mutta se rakenne siitä, mikä tässä elokuvassa niin kuin mulla oli vahvin, ja itse asiassa kiinnostunut koko joka aika oli se, että kun tuollainen hiljaiset hetki, missä ne oli kahdestaan, ja aina ne tilanteet, missä ne niin kuin vähän rupesi sitten niin kuin, sanotaanko vähän aktivoitumaan niin sanotusti. Se oli mulle vähän silleen, että se ei ihan ollut se hyvä hetki aina. Mutta se tuki, turva ja sisarrakkaus oli mun mielestä niin kuin hyvin tuotu esille. Ja niin kuin ei ollut mitään semmoista väkinäistä. Ja ne tilanteet, missä oli mukaan, ehkä tuntui aidoilta. Etenkin yksi kohtaus, mä en mainitse yhtään sen enempää. Mutta se kohtaus oli mulle silleen oikeasti, että miten ne selviää tästä. Ja yllättäen tämä elokuva melkein veti parissa kohtaa multa jalat mato alta. En tiedä yhtään, mitä siinä näin kävi. Mutta se, jos mennään nyt positiivisiin ja negatiivisiin asioihin, niin mä kuitenkin haluan vähän sekata nopeasti taustatiedollisesti, ketä nämä ihmiset olivat tässä tekemässä elokuvaa, koska tämä oli mun ensimmäinen Zaida Berkrothin elokuva, mikä mä oon nähnyt. Mutta tämä uusi nuorukaiskaveri mulle, tämä Alex Antokan, eli Timiä. En ole nähnyt häntä missään elokuvassa ennen tätä näin. Ainakin mitä hän on ollut mukana, hän on ollut Onni von Sopasessa, Kerron sinun kaiken, Betoniyössä. Ja TV-sarjassa hän on ollut mukana Kaauksessa, Maailman avaamis, Kansanmies, Musta leiska, että Klikkaa mua ja Syke. Mutta mä en ole koskaan nähnyt tätä tyyppiä missään, niin mulla on pakko sanoa, että mä itse tykäsin tähän tyyppiin. Ja oikeasti tämä niinku on mulle niinku semmoinen kaveri, jota voisi nähdä enemmänkin elokuvissa kunnolla. Nimittäin, koska mun mielestä hänen suorituksensa on tosi hyvä. Zaida Berkrothia tietysti en tiedä yhtään, kuka hän on. Ja en ole nähnyt Skaapapölyn poikia, enkä Hyvää poikaa. Muistaakseni Hyvää pojaa mä oon ehkä saatanut nähdä, mutta mä varmaan sykäytän sen varmaan toiseen elokuvaan. Mutta mun mielestä hänen ohjaustyylinsä oli semmoista niin kuin osittain rauhallista. Se haki sitä värimääritelmää tässä maailmassa, mikä mun mielestä oli kiehtova. Se on niin neon ja semmoisen osittain niin kuin semmoiseen värikkään luonnin. Että niin kuin aina jos oli semmoinen tietty kohta, missä niin kuin tuli semmoista painostuneisuutta tai tämmöistä niin kuin ahdistavaa tai epämukavaa kohtaa, niin siellä aina oli se pieni valon pilkahdus, missä mä tykkäsin aina. Ohjaukseltaan siinä on yksi kohta, mistä mä en oikein tykännyt editoinnin. Tässä ei monta sellaista editoinnin kohtaa, mistä mä en oikein tykännyt. Mä tiedän, mä katson yleensä ohjaajan perspektiivistä nämä elokuvat, mutta kuitenkin ihan tykkäsin hänen ohjauksestaan. Mitäs muuta? No, puhutaan nyt tästä Kuittisen Sonjasta. Mä en ole itse kuullut, kuka tämä on, mutta hän on ollut itse asiassa vain yhdessä sarjassa mukaan ennen, että se oli Tripla. Se on vuonna 2015 valmistunut sarja. Ja hän näytteli, Sonja Kuittinen näytteli tosiaan tätä Anna Siskoa tässä elokuvassa. Ja tämä Tripla on vissiin joku, en tiedä onko tämä kukkomediasarja, en ole silleen tietoinen, mutta Sonja Kuittinen yllätti mut tosissaan. Mä en osannut arvata, kuinka hyvä hänen roolisuorituksessa oli. Mun mielestä Sonja oli oikeasti semmoinen, kun puhutaan vaikka, mietitään vaikkapa tämän Päin seinää, tämän Demi Mimosa Villamoa, joka voitti ensimmäisen Jussissa siitä elokuvasta ja oli ehdolla myöskin seuraavalla kerralla sitten Burmista. Mimosassa oli semmoinen hyvä niin kuin tämmöinen uusi tuoreus. Mä tykkäsin siitä. Ja kun puhutaan silleen nuorista naisnäyttelijöistä, niin silloin aikanaan, kun oli Helmiä Sikoja, oli tämä Amanda Pilke. Amanda Pilke on mun mielestä ollut hyvin vähillä elokuvissa viime aikoina. Siis no pun intended, of course.
Mutta siis mä en oikein tykännyt hänen suorituksestaan Vuosaaressa. Mä en oikein tykkään näistä Louhimin-elokuvista. Ainoastaan mun suosikki oli tosissaan Pahamaa. Se on edelleen mun suosikki hänen elokuvistaan. Koska se toi mukaan sen Suomen rumimman puolen mukana. Mutta silti kun puhutaan tuosta Pilkkeestä, niin sitä ei ole näkynyt missään viime aikoina. Mutta mä toivon tätä naista, eli Sonjaa, nähtäisi enemmän elokuvissa. Ja mun mielestä Sonja oli alkuun mulle semmoinen aika niin kuin semmoinen vähän vaikeasti tutustuva hahmo, mutta loppupeleissä mä niin kuin nautin siitä, että miten se muuttuu matkan aikana. Ja loppukohtauksesta mä enempää spoilaan, mutta siinä vaiheessa oikeasti tämä nainen oikeasti veti mun jalat maton alta. Siis perfect roolisuoritus. Positiivisessa mielessä tää oli hyvä. Ei mikään paras, mutta oli hyvä. Tykkäsin aidosti tästä leffasta. Mutta kun mennään niihin negatiivisiin puoliin, niin mun on vähän vaikea sanoa miesnäyttelijöistä silleen mitään liian positiivista paitsi Timistä. Mutta se, että tämä Kososen Angela-hahmo niin oli niin sanotusti omissa ongelmissaan, niin ne, kenen kanssa jo ongelmissaan, niin mun puolesta käsikirjoitus olisi voinut olla vieläkin iisimpi kuin nimenomaan Miami. Ja sisarusten pääkohde puolessavälissä elokuvaa on matkustaa pois Suomesta ja muuttaa Miami. Eli niin sanotusti karkuun tätä tilannetta, mikä on päällä, tai kun tilanne on ohitte. Niin se, mikä niin kuin, sanotaanko vähän niin kuin tuli pettymyksenä, on se, että käsikirjoituksen pienin pulma oli se, että mä olisin halunnut nähdä semmoisen kohtauksen, missä tulee semmoinen tilanne, että ne pääsis sinne. Mutta mä en sen spoilaa mitään, en todellakaan spoilaa mitään. Mutta se, että kun tämä nimi, elokuvan nimi on Miami, alun perin tämä oli Angela, mitä mä en Kososen hahmon mukaan, niin vaikea sanoa, mikä tästä elokuvasta niin on semmoinen pettymyspuoli, mutta sen takia, mitä mä tulen antamaan kuitenkin tälle korkean pisteen, on se, että tämä oli mulle outo leffa. Kokemuksena hyvin, sanotaanko näin, aika pienehkö, kuten kotimaiset elokuvat on, mutta se, mikä niin kuin on se vahvin side, on se sisarrakkaus. Mä tykkäsin siitä. Mutta ne pienet tekijät tästä elokuvasta olisi voinut olla vähän toisenlaisia. Toisenlaisia ongelmia. Mutta mä en kuitenkaan niihin lähde puuttumaan. Annan teille vapauden katsoa elokuva, miten itse haluatte. Mä annan tälle elokuvalle 8 kautta 10. Ja sanon suoraan, että ei mikään muu kotimainen leffa ole tämän jälkeen yhtään sen oudompi, mitä tulee näkemään. Koska tässä elokuvassa on hemmetin hyvä soundtrack. Mä tykkäsin siitä. Vaikka mä en välitä tämmöisestä teknopopista, mä en ole varma, onko tää semmoista vai tekno-R&B-musiikkia, mä en osaa oikein kaikkia musiikkilajeja silleen jäsennyttää. Mutta siis mulle tää niinku oli yllätyksellisesti hyvä soundtrack, tää toi tähän leffaan omaa maailmaa, ja se tuntui vähän siltä, että tää ei halunnut olla mitään isoa. Tää oli semmoinen pienimuotoinen kotimainen elokuva, mutta se, että mä toivoin vähän toisenlaista juonta loppupeleissä. Mutta se, että kun tää leffa loppu meni, mihin meni, pystyn hyväksymään sen, mutta kuten huomaatte, mä katson aika lailla ohjaajan perspektiivistä kaikki leffat, niin mä en pysty olemaan antamatta semmoisia pieniä puolia, mistä mä en oikein välttämättä tykännyt. Mutta kuitenkin loppupeleissä 8 kautta 10 on mun korkein arvosana tälle leffalle, ja voinkin sanoa, että on ehkä vuoden yksi ja parhaita kotimaisia. Mä en kuitenkaan usko laittaa tätä vielä vuoden parhaiten listalle, mutta se saattaa löytää paikkansa. Pitää katsoa, kun vuosi päättyy. Mutta kuitenkin tsekkaamisen arvoinen leffa on. Suosittelen katsomaan. Jotenka ei mulla sen kummosempaa. Näkyy lämmin. Moi.